tilanne päällä. Kerros, mitä kävi? Voi ollut tuuppoa. Oliko liikaa vauhtia vai miten os? Oliko huomio jossain muualla vai? Joo. Siinä oli tapahtunut näin, että moottoripyörä oli ajanut tätä katua pitkin. Kuskilta oli taskussa olleet nämä ajohanskat meinannut tippua ja hänen huomio oli kiinnittynyt hanskoihin. Ja hän oli menettänyt tämän moottoripyörän hallinnan ja sen seurauksena törmäsi liikenteen jakajaa. Tämän miehen vammat oli lähinnä asfalttiihottumaa ja toisen jalan nilkka oli sitten kärsinyt vähän pahemmin. Se on niinku pitkäkin. Ilmoitus on siitä täytyy tehdä, kun joo. Lähtee leikuriin kuitenkin. Hei, poliisi soittelee sulle, sit kun oot kotiutunut leikurista. Noniin. Onni onnettomuudessa juttuja kyllä. Jos prätkä rypöö ja ei käy mitään, niin se on ihme.